valmis. Yksi, kaksi. Lähtö hyväksytään lähtölaukka kaksi Revenantta, yksi Proud Angelic hyvin liikkeelle, se rinnalle kolme Stone ja seitsemän Farbella Journey. Kolme rinnan mennään ensimmäiseen kaarteeseen, neljä Legend Joy Radon johtavan takana, kuusi Rosis Express sisaradalle kolmanneksi, neljäntenä sisarata kahdeksan Fanitsi, sitten parikymmentä rakoa yhdeksän Eli Wallach, tuntumassa Prada Nights. Olemme menossa taka suoralle ja kärkipaikka vaihtuu, kolmestoon Capes Rain ottaa johtopaikan näin yksi Proud Angelicon johtavan takana. Avauspuolikassa kuuma keskiviikon ensimmäisessä lähdössä 14,5. Kova avaus voltista puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Takajoukkoissa revidyt myös löytänyt kaksi revenantteja, kiertää kolmatta numero 11 Prada Nightsen rinnalla, sitten 10 Broadway Musical 12 too It For You päättävät porukan. Runsaa 1300 metriä matkaa maaliin ja Kovan avauksen jälkeen vauhti on rauhoittunut kolmestoon keipsen reinon kärjessä. Seitsemän Farbola Journey on puolittain sen rinnalla. Yksi Braudens, eli seuraa johtava kahdeksan. Fanitsi on nostanut toiseen ulos. Jäätysuorana tu tullaan. Neljä Legend kolmas sisällä. Neljä sisällä kuusi Roses Expressi ja tuhannen metrin väliaika. Se on 17.5. 20.5. Toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kaksi Revenant kolmas ulkona. Neljä sulkona yhdeksän Eli sitten viidennessä sisällä on 11 Prada Nights ja kuudes sisällä 10 Broadway musikaliporukan päättää 12 Do It For You. Runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja Kolmestoon Keips Reign jatkaa kärkipaikalla. Se haki johtopaikan, kun kaaduttiin ensimmäistä kertaa takasuoralle, suoralle ja veti avauspuolikkaan kovaa 14.5 vauhtia. Se rauhoittaa toisella puolikkaalla ja nyt ollaan viimeistä kertaa takasuoralla. suoralla. ei ole vielä aloitettu. Kolmestoon Keips Reign jatkaa kärkipaikalla. Seitsemän Farbella Journey on puolittain rinnalla ja kolmas puolikas ravataan aikaan 20,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrillä kolme Stone Cape's Rain kiristää kärjessä vauhtia. Seitsemän Farpella Journey pysyy sen tuntumassa toisella radalla. Kolmatta yrittää kaksi Revenant, joka paikkaa hyvin tuota lähdön laukkaansa. Säkirissä peränsä numero 9 E. Wallack. 300 metriä matkaa maaliin kolme Stone Cape's Rain kärjessä. Seitsemän Farpella Journey sen rinnalla johtamatta vailla kiritilaa yksi Proud Angelique. Kolmannessa sisällä neljä Legend Joy Right viidennessä kuusi Roses Express. Ja kolme rinnan kaarutaan. loppu suoralle. Kärkipaikalla Tämä on kolme Stone Capes Rain. Sitä seuraa yksi Proud Angelix. Se saa nyt kiritilaa, kun Hannu Torvinen antaa numero kolme Stone Cape Rain menoluvan ja se karkaa muilta. kaksoseksi yksi Proud Angelic. Sisarata vetää kolmanneksi neljä Legend Joyride. Tämä on numero kolme Stone Cape Rain. Hei 14.0 viimeiset 500 metriä ensimmäisessä lähdössä. Toisen lähdön esittelyyn aikaa 11 minuuttia. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 3 Stone Capes Rain, Jukka Torvinen, korjataan Hannu Torvinen tietenkin kilometriä 17.3. etusuoralla esittäytymän saapuu ensimmäisenä lähdön voittanut numero kolme Stone Capes Rain. Sen on kasvattanut Punkarin hevostalli KY ja Saku Mikkola omistaa Team Sateen tekijät Hämeenlinnasta Krista Pakkaleen vastaa valmennuksesta ja Hannu Torvenen, Torvinen ohjasti voiton ajalla 17.3. Lämpimät onnittelut.